Ja mukana ovat American Hero, Consalvo, Run for Royalty, Making Mats, Always Ready, Hotshot Luka, Magic Madonna, Mask Off, Takarivi, Jolo Savoy, Anything for You, Astrumo, Full Picture. Lähtöauto on liikkeellä ja lähtölinjaan on kaarteesta matkaa 100 metriä. Lähtöön hyväksytään yksi American Hero leikitellen johtopaikalle. Ja sitten haetaan paikkoja kiivaasti. Kaksi Consalvo toisella. 3. Run for Royalty. 4. 5 Always Ready. Ja Run for Royalty nyt johtavan tuntumaan toiselle. 9. Jolo Savoy takarivistä johtavan kantaan. Sisällä 3. 10 Anything for You. 4. 4 Making Match. Ja nyt johtoon Marsi 3. Run for Royalty. Pekka Korven värit kärkipäässä. Ja toiselle ilman vetoapua puolesta. 5 Always Ready, ensimmäiset 500 metriä aikaan 0.90. Kaksi Consalvoa ravaa toisessa ulkona perässään 7 Magic Madonna. Neljännessä ulkona 6 Hotshot Lukaan, 11 Astrum toista rataa 5. ja 8 Mask Off 6. Sisällä 3. nyt 9 Jolo Savoy. 4. 10 Anything for You. 5. 4 Making Match ja sisärataa 6. 12 Full Picture. Stark Suomi, Suurholo-Lajo, 2023. 1200 metriä matkaa määrän päähän johtopaikalla Antti Teivaisen ohjastama numero 3 Run for Royalty. Ensimmäinen tonni aikaan 12.5. Johtavan rinnalla ravaa 5 Always Ready. Kotiradan ruunaa seuraa 2 Consalvoa. 1 American Hero johtavan takana. 9 Jolo Savoy sisärataa 3. 7 Magic Madonna 3. ulkona. Perässään 6 Hotshot Lukaan. Tätä varjostaa 11 Astrum, 8 Mask Off. Ja sisällä 4. 10 Anything for You. 5. 4 Making Match ja 6. 12 Full Picture. 700 metriä takasuoran alusta maaliin. 3 Run for Royalty johtaa. 3. puolikkaalla juoksun tempo on 12.5. Nyt lähtee 3. 2 Consalvo. Consalvo tulee 3. 1 American Hero jatkaa johtavan imussa. Vailla vapaata. Samoin pussissa 9 Jolo Savoy. Always Ready antautuu toiselta. 2 Consalvo nyt johtavan Run for Royaltyn ulkopuolelle. 300 metriä matkaa maaliin. Stark Suomi Suurholo-Lajoa johtaa 3 Run for Royalty. Se puolustaa kisan viime vuotista voittoa. Takana 1 American Hero. Sitten 2 Consalvo. 3. ja vapaille 9 Jolo Savoy. Mutta johdossa siellä 3 Run for Royalty. Ulkoa tulee Jolo Savoy hurjasti. American Hero, se saa myös tilaa. Mutta tänäkin vuonna Run for Royalty, Teivainen Antti. Päätöspuolikas 11.0.